Mitä on yksinäisyys? Moni meistä on varmasti tuntenut yksinäisyyttä tai olevansa yksin jossain vaiheessa elämäänsä. Me synnymme, kasvamme ja vanhenemme rakkaidemme ympäröivänä, mutta joudumme myös luopumaan heistä. Miltä se sinusta tuntuisi, kun ikääntyessä olisitkin aivan yksin? Miina Sillanpään säätiö ja Eläkeliitto kehittivät Hyvän ikääntymisen etsijät-hankkeen. He haastoivat meidät keksimään, miten ja missä tuomme hankkeen esiin mahdollisimman tehokkaasti, herättäen keskustelua yhteiskunnallisella tasolla. Rupesimme ideoimaan, mikä olisi paras mahdollinen tapa herättää keskustelua. Keksimme, että voisimme vedota ihmisten tunteisiin ja sitä kautta herättää keskustelua muun muassa ikääntyneiden yksinäisyydestä. Innovaatiomme on tuolien tunne taideinstallaatio, jossa tuolit ovat ringissä istuinosat sisäänpäin mahdollistaen taideteoksessa istumisen ja vuorovaikutuksen. Tuolien selkänojissa on yksinäisten ikääntyneiden siluetteja sekä tarinoita, joita voi lukea että kuunnella audiona. Millaisia tarinat sitten ovat? Näin kertoi 86-vuotias Eikka meille yksinäisyydestään. Minulle yksinäisyys merkitsee hiljaisuutta. Yksinäisyys näkyy arjessani hyvin verkkaisina ja pitkinä päivinä, sillä yksinäisyys tuntuu hankalalta ja pitkäveteiseltä. Lisäksi taideteoksessa on QR-koodi hankkeen sivuille. Tästä pääset myös tutustumaan Miina Sillanpään säätiön ja Eläkeliiton toimintaan.